Jos sä tiedät jo, mitä sä haluat tehdä isona, niin tää video ei ole sulle. Mutta jos säkin oot 2-30 ja et ole vieläkään ihan varma, mitä sä haluaisit tehdä isona, niin moi. Mä oon Maria, 29-vuotias 2 lapsen äiti, ja mä en edelleenkään tiedä, mikä musta tulee isona. 3 vuotta mun uran lopettamisen jälkeen mä oon kokeillut about 10 eri juttua, ja mikään niistä ei ole täyttänyt sen urheiluuran jättämään aukkoa. Mut tiedättekö mitä? Mä tein ison oivalluksen hetki sitten. Mä hyppäsin urheiluuralta siihen, että mä istun päivät pitkät koneen tai puhelimen äärellä, ja se ei tee mun kropalle ja ennen kaikkea mun mielenterveydelle hyvää. Mut mikä se juttu sitten on, mikä täyttää samaan aikaan sen urheiluuran jättämän aukon, antaa sopivaa ärsykettä mun diagnosoimattomalle ADHD-aivoille, tuo mun päiviin liikettä, mutta sitten samaan aikaan maksaa suhteellisen isot laskut, mitkä tää elintason nosto vuosien varrella on tuonut mukana. Helppo yhtälö aina on. Jos sitä kuulostaa tutulta, niin tervetuloa seuraamaan tätä matkaa, että kuinka monta epäonnistumista tämän päämäärän saavuttaminen vaatii, tai onko meillä itse asiassa edes mitään lopullisen pysyvää päämäärää olemassa.